Me ollaan täällä poliisissa seurattu huolestuneena jo pidemmän aikaa kaikenlaisen vihapuheen yleistymistä. Vihapuhe jyllää etenkin netissä kaikenlaisilla keskustelupalstoilla. Vihapuheen kohteina ovat paitsi erilaisten äärinäkemysten kannattajat, mutta myös ihan tavalliset ihmiset, kuten sinä ja minä. Myös vihapuheen puhujat ovat paitsi ääriliikkeiden kannattajia, mutta myös ihan samanlaisia ihmisiä kuin sinä ja minä. Sananvapaus on meidän kaikkien perusoikeus, mutta sananvapauteen kuuluu myös sanan vastuu. Vihapuhetta on helppo huudella nimimerkin suojista, mutta harvoin uskaltaisi sanoa samat asiat kasvotusta. Vanha viisaus sanoo, elä ja anna toistenkin elää. Onneksi me kaikki olemme erilaisia. Mitä sitä maailmasta tulisi kaikki jos samanlaisia kuin tämä Tynkkysen Arto? Jos jonkun tyypin mielipiteet alkaa oikein kovasti nyppimään, niin kannattaa laskea vähintään 10 ennen kuin antaa vihaista palautetta. Vihapuhe satuttaa ja saattaa suistaa elämän raiteiltaan. Me ajateltiin, että unohdettaisiin kokonaan ne vihapuheet ja alettaisiin käyttää vain kivapuheita. Vihapuhe latistaa, vihapuhe lannistaa, mutta kivapuhe kannustaa. #kivapuhe